ei itse pysy pystyssä. Ja niitä, jotka haluaa pitää dikkeen pystyssä. Mut pystyt sä sanoo, et haluisit tehdä vaihtelus. Se yhden sengailun muuten maita. Ja monet kiva paita tekee mitä vaan vuokses. Ja sit perehtelyn jälkeen takas oman äijän luokse. Moni yhden juokse peräs vaan kuommas sitä keimiä. Ja moni ei halua isojen poikien leimiä. Nekin voi peittää kasvot, mut ei paska luonnetta. Kreikin kropa, mut ei asenne vammasta asennetta. Asennetta, joka asettaust kävelemään niin ylpeä. Saattaust joka viikonloppu eri jäbäs kylkee. Moikata ennen kuin meitsi biisi soi radiossa. Tai on videossa jotain pahasti vinossa. Oot pienemmäs me kossa, kun sun älykkyys osa määrää. Jaksat ihmetellä miksi jengi pudistaa päätä. Liikaa horoin ja vähän helmiksiksei. Mut miksei nää ryhmät oo erikseen. Hei neiti, jos tää sua koskee, tsekkaa peiliin. Ja paras koskee. Liikaa horoin ja vähän helmitsiksei. Mut miksei